ja uutta kuuloa. Onko oksa välissä? Palaa. Tulehan nyt alas jo sieltä. Yes! Hyvä, Kalle! Hyvä, Kalle! Helekat! Pikkusen peli. Piti vielä vähän draamaa laittaa. Tietenkin kuin elokuva. Kova! No siinäpä sitä tulikin tälle päin. Perkele! Et ammu se oksa. Ammu. Muista, ettei sinne alas. Vaan. Se oli Mettolle Exodus. Hyvä, Kalle. Hienoja laukauksia. Vettä perään. Ai! Tuli räkänä kenttä. Reikä on siellä, missä pitääkin. Kaularanga alla heti.